Tässä on ideana tänään nyt sitten rännitellä nämä meidän läjät, mitä ollaan tehty. Aloitellaan tuolta kauimmaisesta sillä lailla, että siirretään sinne pumput ja rännit ja katsotaan mitä sieltä tulee. Sitten siirretään rännit tonne leirin taakse, tuohon vähän isompaan monttuun, ja tänäänhän on sitten vähän eri lailla rännitetään, että aika todella maltillisesti vedetään tuo hiekka tuosta läpi, että kun se oli vähän viimeksi se ongelma, että veden painetta meillä ei tarpeeksi tai ei tule vettä siihen riittävästi, niin se alkaa humppaamaan tuo vesi, kun sinne laittaa maa-aineesta, niin pitää nyt sitten hissukseen sitä kaivella. Joskus tuo meidän kaivaminen tuntuu vähän hullunkin suurelta siihen kultasaaliseen nähdä. Niin, tyhjää maata. Se vain luo kärsivällisyyttä. Iloista selkämme katkee. Ilosta annamme, emme pihtaile. Suurempia monttuja. Isompaa hippua. Vitummoisia masseja. Jaha, siellä oli kaikki puuta. Se matkaa ja... Tästä tohtii pyörä, kuinka herkkä tää on. Ei muuta kuin ryllan nippuja. Taas. Ja otan tästä letkusta kiinni. Ja vähän näppää. Ota letkusta kiinni, mä peukutan sua. Tuossa varmaan pitää vähän kyllä tuo kans yksi saatanan työmaa. Ensinnä tuo pumppu. Sen, että sinä saat sen tuohon helvetin paskaan kiinni, että se niinku ei vähänkään vettä tois. Sinä et saa sitä tasaiseksi, että voisit niinku vaan lapioida. No, älähän sitten. Meillä on niinku tuossa imulekku tuolla montussa. Puro menee tuossa 3 metrin päässä. Niin vesi vaan vittu loppuu. Ihan tekemätön. No can do. No tässäpä on nyt rännitykset hyvässä vauhissa ja tämähän on tämmöistä ihan rauhallista hommaa kuitenkin. Täällä on niin lämminkin, että ei otettu mitään paniikkia sillä, että saa rauhassa piettää taukkoakin. Että nyt kun saadaan tuo läjä tuosta loppuun pikkuhiljaa, niin meillä on sitten varmaan semmonen 1/3 kuutiota siinä kasassa ja katsotaan sitten tulokset tuolla leirin puolessa. Tahtoo tuo vesimonttu vaan vähän tuossa antaa haasteita tää homma. Tähän vittu sotket siinä. Tää? Tähän vittu sotket siinä. No kyllä. Tilaa kanava saa. Paina peukkua. Mä oon tämmöstä yhtä saatanan takkuamista tässä ollut, mutta joo, mä kohta saadaan jo tuo läjä tuosta loppuun niinkö. Ainakin on yritystä, jumalauta.
sen puun kanssa oli sen verran taisteltu, että se oli vähän tähän jaksamiseen iskenyt, mutta rännitys oli kuitenkin saatu suoritettua ja siinä otettiin sitten sellaista pientä kenttälepoa. Tervetuloa tähän remonttijaska-päivään. Tänään tehdään kultaränni ja apupoikana mulla on täällä tämä Etelän Nobody. Ajatuksena on tietenkin saat jatkettua ränniä tässä ja nyt meillä on tässä pohjalauta Jeerissä. Kyllä. Ja seuraavaksi sitten laitamme laaja kiinni. Laajat kiinni. Porataan reikiä lautoihin ja isokantaisella ruuella pistetään sitten kiinni. No niin, jatketaan tätä rakentamista ja tässä ajatuksena nyt kun tuo Nobody tuolta saa nuo vehkeet vaan katteltua, niin käytämme tätä pohjalautaa tässä antamaan suuntaa sitten itse reijän paikalle. Porataan reikä. No eihän sitä nyt tarvitsi siinä. Varkille Nobody, se meni vinnoon. No niin, sitä on. Helvettiin. Seuraavaksi asennamme massan, joka liimaa tuon tiiviiksi. Juliano. Ei perkele, Nobody. Mun peukalo jäi tänne rälliin. Irrotellaan kohta. Papakat. Eikä täällä sai. Ei perkele. Joo. Väsättiin tässä pikku kesäsateessa tällainen kampe tuohon viimeiselle kolmoskoemontulle ja varsinkin ton remonttireiskankaan nyt panostettiin tähän pohjaratkaisuun. Se oli remonttijaska. Sori. Jaskapaska. Remonttipaska. Hei, muistakohan pistää noita kanavajäsenyksiä tilaamaan. Sieltä näkee muun muassa noita koko tarinoita, missä on nämä videot melkein leikkaamattomat. Siinä on niin paljon enemmän materiaalia. Ja sitten sinne tulee varmaan kaikkea muuta. Muun muassa mahdollisesti ringin-paikat tulee jossain vaiheessa sitten niin kuin ne oikeat enemmän niin kuin avoimesti sinne näkymään. Ja sitä kautta saat vähän niin kuin etua pistää hakua, jos niitä tulee. Plus muuta kaikkea, mitä me touhutaan. Nyt on tässä yön pimeinä tunteina nyt sitten vaskailtu vihdoin ja viimeisen päivällä rännitetty setti ja eihän se nyt ihan sitä odotusta täyttänyt siinä mielessä, että täällä oli vaan nyt yksi. Eipä tästä nyt ihmeempää, ei se hurraa huutoja tietenkään tehnyt siinä mielessä, kuinka hankalaksi se päivän rännittäminen meni, kun vedet loppuu ja pumppuu sakkaa ja muuta siellä, niin mutta ei se auta, joskus se on semmoista. Onneksi oli vielä toinen mahdollisuus kokeilla tässä toisessa montussa tätä rännitystä. Josko tältä tulisi kultaa nyt sitten vähän paremmin. Montuja, montuja, kaivamme montuja, niin että selkämme katkee.
ilosta annamme, emme pihtaile. Suurempia montuja, isompaa hippoa. Moisia masseja. Tuossa saatiin tuo viimeinenkin läjä nyt sitten tuosta kolmosmontusta rännitettyä ja semmonen pienoinen pettymys se ehkä on, koska alkumerkit näytti oikein hyvältä, että siellä voisi hyväkin saldoa tulla, mutta lopputulos nyt toistaiseksi nyt alkaa olla niin hämärä, että minä en oikein näe, että mitä tuolla on, mutta ainakin yksi semmonen selkeä siellä on. Odotusarvo oli ehkä joku 20 kuitenkin, tuossa semmonen kuutio vähän päälle pyöräytettiin. Toistaiseksi se lupaavia merkkejä on paljon, että semmoista paljon isompaa rautahiekkaa tulee kunnon jyviä ja sitten ennen kaikkea on granaatteja, vaikka minkälaista hyvin kirkasta ja tummaa ja näin päin pois. Sitten edelleen niitä tummia siruja siellä, mitkä pyörii kanssa aika pitkään. Niin pitää tässä vähän pohtia, että vieläkö sitä kaivetaan vähän alaspäin, koska sinne nyt jäi vielä mahdollisuuksia, kun vesiraja tuli vastaan. Että tässä nyt vielä pitää miettiä näitä loppupäivien suunnitelmia. Etelämies on meillä täällä kuitenkin nyt viikon ollut ja ajattelin sitten, että raatautetaan miestä vähän tähän kamerallekin, että minkälaisia pohdintoja sitä tähän asti tästä reissusta on. No joo, välimatkat on pitkiä. Torstaina viikko sitten lähdettiin ajelemaan ja rollossa välipitstoppi ja siitä sitten tänne Naruskan perälle. No, en mä osaa sanoa muuta kuin erittäin tyytyväinen jo tähän asti sen. Onko semmosia että yllätyksiä tässä silleen tähän kullankaivajiin, että oliko joku semmoinen kuva olemassa jo, että mihin sitä on joutumassa ja minkälaista porukkaa siellä sitten oikein on? Kanavaa on seurannut ja videoilla olevat henkilöt on tullut tutuksi ja Janne on ollut paljon näkyvillä siellä myöskin ja jonkunlainen käsitys niin kuin henkilönä on syntynyt. Toiminnasta, mitä kullankaivu on auennut videon kautta hyvin, vahva perstuntuma on ollut, mitä tämä toiminta on ollut, mutta totta kai se käytäntöhän se opettaa ja todella hyviä vinkkejä ja neuvoja ja Janne on jaksanut kertoa kyllä niin kuin vääntää metrisestä ratakiskon pätkästä välillä, että mitä tämä homma on niin pöllömmällekin. Mutta joo, kokonaisuus oli pääpiirteittäin selvillä, mutta totta kai tekemällä tulee kaikkia hienoja yksityiskohtia, uusia juttuja, vinkkejä ja sitä rataa. Että jos niin kiinnostusta on, niin rohkeasti vaan piireihin tai ryhmiin tai näille liiton kaivuupaikoille mukaan kyllä niin ehdottomasti suosittelee ja on niin kaiken väärti ja on upeata toimintaa. Varsinkin jos luonnossa tykkää olla ja siihen kylkeen vielä kullankaivuu ja kaikki nämä yksityiskohdat siitä, mistä pohdintoja, mistä sitä kaivetaan, tehdään koemonttuja YMS, että se on tosi laaja prosessi, kun sitä etsitään. Mutta ehdottomasti suosittelen, jos pikkunenkaan kipinä tähän hommaan on. Rohkeasti, ehdottomasti mukaan, hienoa toimintaa, raitista ilmaan roppakaupalla päivästä toiseen. Aikataulut venyy tai vaihtelee tilanteiden mukaan, mutta tuolla luonnonhelmassa se ei tunnu missään ja pikemminkin no, se ei missään nimessä ole ongelma, vaan siinä ehkä just näkee sen, että miten tilanteet muuttuu äkkiseltä ja hommat vaan pitää sillä lailla saada maaliin, että pystyy yöpuolelle menemään ja seuraavana päivänä jatkaa hommaa eteenpäin. Mut rohkeasti mukaan, jos vähäkään kiinnostaa. On hienoa juttua, upeata hommaa. Niin, kuulohuudonta kasvattaa kyllä kärsivällisyyttä. Joskus tyhjältä tuntuva työ voi johtaa suurempiin löydöksiin.
Mutta se ei ole tyhjää työtä yhtä, jos painat tuosta alhaalta tilaa kanava ja painat vaikka peukkua.